Venäjän oppositio näkee tulevaisuutensa varsin synkkänä. Helsinkiin kokoontuneet venäläiset kansalaisjärjestöt pitävät median ja järjestöjen toimintamahdollisuuksia Venäjällä vaikeina, eivätkä ne odota muutosta presidentinvaalien jälkeenkään. Järjestöjen mukaan erityisesti Tšetšenian tilanne esitetään rauhallisempana kuin se todellisuudessa on. Suomenlinnan lautta kuljetti tänään harvinaisen edustavaa otosta Venäjän nykyisistä oppositiovoimista ja kansalaisjärjestöjen johdosta. Niistä monien toiminta on käynyt Venäjällä hankalaksi, keskustelutilaisuuksiin osallistuminen koettiin helpommaksi ulkomailla, niin myös mielipiteiden kertominen. Эхо Москвы невозможно принимать, потому что есть вот по сути официальный запрет людей, связанных с губернатором. Поэтому это самая серьезная проблема. Нет каналов информации. Järjestöjen mukaan erityisesti Tšetšenian tilanteesta annetaan Venäjän mediassa liian rauhallinen kuva. Lähestyvien vaalien alla alueen kerrotaan olevan paremmin hallinnassa kuin se onkaan. Osa syy on myös median keskittyminen. До второй войны можно было еще работать, потому что у них были разные интересы, они боролись там за разное. Это была не абсолютная свобода, но это был некоторый выбор точек зрения, который человек мог отставить. Соответственно, общество могло получать разную информацию. Да? Tiedonvälityksen suppeudesta valittaa myös ohjaaja Andrei Nekrasov, jonka dokumentti venäläisagentti Aleksandr Litvinenkon murhasta sai ristiriitaisen vastaanoton eri maissa. Sen jälkeen, kun elokuva esitettiin näkyvästi Cannesin elokuvajuhlilla, sitä ei enää sivuutettu Venäjälläkään. Vastaanotto oli silti enimmäkseen kielteistä. In trying to present the problems of my country as important for the whole world, because we live in a very small world. And I don't think you can have a democracy in today's Europe in some places and don't have democracy in others.